moments later. Hyvää päivää, terveisiä Varkauden ihmeellisestä maailmasta. Joo, meillä tämmönen haettiin passien tunnistaminen Varkauden poliisiasemalle. Ja sitten kun oltiin lähdössä takaisinpäin, niin kävi semmonen juttu, että auto hajosi. Juu, auto hajosi tänne Varkauteen. Nyt me ollaan täällä Varkauden Prismassa kuluttamassa aikaa. Ja meille tulee tuossa ukki ja mummi tulee hakemaan meitä täältä. Ja autohan jää tänne korjaamolle sitten ja me tullaan hakemaan sitten auto ensi viikolla pois. Niin kyllä niinku oikeasti osaa mennä asiat ihan päin perselle. Mutta näin mennään. Mä mennään hei Prismaa kiertelemään, niin toivottavasti hyvää ilta jo kaikille. Se on moro.